En taas tiedä minkä takia mieltä ne Goldille tulin, kun olisin voinut mennä ehkä tohon S:ään. Älä puhu paskaa. Suomalainen mies ei apua tarvitse. No ei sitten vittu. Ei voi tehdä mitään. Lopeta se kituminen vitun paska. Mr. Lee, is this you talking or the liquor? Randy, I am the liquor. Ja viinatuottaja on kumos. Ja versen näkyy. Eihän käynyt. Ei. Vittu kun rupes vähän kirjoittaa, kun se ei tullutkaan alas se eturille heti kun me aina. Eikä ne oli siinä vaiheessa vaan, että me menen tonne, niin aina tohon. No se on ihan viksu. Ja viinatuottaja vastaan selvä tuotta. Häh? Tää rengas on aika mahtava tää homma. Kyllä se tämän vielä tulee. Tule! Meille vaan! Oh! Sit jos on maahoton, niin sit vaan silveri. Tää peruuta kantoon nyt. Vittu, tähän meni komiasti toi paska. Keittääkö sulla? Keittääkö? Joo, ja. On minullakin 108.
Näyttäkin unelma. Mäkin täällä ootan ihan niin kun mä pääsin tuon ekalla läpi vittu. Mä pääsen osaan tuon puun luo ja se on vittu saman tien. En oo kaatunnu. Ensi kanssa. En ikinä. Saatana kun tää pyörä painaa. Miksi me taas tulin tänne Goldille? Komeet keikkupi. En taas tiedä minkä takia mä tänne Goldille tulin, kun olisin voinut mennä ehkä tohon Ässään. Älä puhu paskaa. Suomalainen mies ei apua tarvitse. No ei sitten vittu. Tolleen sitä pääs yli. Meikää oksettaa. No oksenna saatana. No ei niin paljon. No sit me eeltä. Ojota. Tarpeeksi vittuille, niin en tue näihin. Varmaan ihan hyvä vaan mulle. No onko siinä nyt joku vialla vai mikä se? Mulla on siellä autossa se Monkkamasteri, voidaan sinne mennä kahveille, mutta mehän nyt. Ei saatanan kusita. Mitenkä nää oot taas nenällä? Oho. Nyt mä jää on. Tulkohot sitten kun tulee, vitun määly. Koitahan nyt saatana! Tiedät minkälaista jumissa minä olen vittu? Jakan nonnokkaan taas mököttää vittu kun paskahommalla menee niin kauan. Ei tästä vittu. Ei ton mettä. Osi kumia. Kumia se. Suomen luonto.
on kohta tankki. Ai helvetin. Naista. Vittu. Ei vittu pääse tuolta yksin saatana mihinkään. Mitäpä vittua se täällä vielä märehtii? Saatana! Katekki on valennut. Häh? Katekki kiinni. Aijaa, mä ammuin äsken aika kovaa johonkin kiveen. Aloit tulee tänne alas. Juu. Vittu kun lensi kärpänenkin silmään, saatana! Tää tuntuu vittu melkein pahemmalta kuin... Tää tuntuu aika paljon pahemmalta kuin 15 kilometrin höylä. 15 kilometriä, ootko ikinä juossut maratonia? Vittu menkö tällään saatana hirvi vittu saatana siihen? Tekee sinne pesän. Tekee pesän sinne. Eiköhän näitä pesiä mennä. Näitä on muuten hiuksissa sitten ihan saatanasti. Näin, että työpäivän jälkeen en kyllä tuu tänne uudestaan. Että No oisit ottanut vapaaksi. Se kala olisi voinut olla parempi idea. Tuulo liikaa, ei voi mennä järvelle. Työnnäpä siihen pyörän päälle vielä. Hei, nosta nyt ihan oikeesti se pyörä siitä ylös ja mennään. Tää on helppo mäki. Sitten kun on vielä lippakin poikki ja penkkikin poikki, niin tästä kun nostaa, niin tuntuu vaan kuin rutina. Vetää reidestä suontaa. Miksi te pääset tästä kun on vitun jumissa tässä vitun nauhassa, saatana? Ei vittu, onneksi mulla on edes se yksi kalja siellä autossa. Tää on pahempaa kuin... Sä oot siis ihan hyvä kaveri, mut sunkaan tää ajaminen on ihan vitun masentavaa. Me ollaan tämmössä vitun lasten leikkitarha-esteessä saatana 3 varttia. Mäki, mutta vittu... 3 varttia jumissa. Meikällä ei oo vittu voimia nostaa tätä vitun kikkarasta täältä vitun ojasta. Voi vittu, kun sä teet ihan jokaisen voimannostoliikkeessä enemmän saatana kuin minä, moninkertaisesti. Ja et jaksa yhtä saatana mopoa kääntää kertaalleen ympäri. Tänään ei oo voimapäivä. No tänään ei oo voimapäivä. Olet juonut jogurttia aamupalaksi, vittu. Vai veditkö puuran? Ruikkari. Aahtoleipä. Paahtoleipä. Niin, vaalea leipä ja maitokahvi. On muuten, ei oo Champions Choice. Eli vittu patonkia ja mustankaa. No musta kahvi on approved, mutta patonki on kyllä ihan ranskalainen juttu. Not good. Viinaahan tässä rupee tekemään mieli. Rupee humisee vähän korvien välissä. Mä näen vähän enemmän sen tuolla kiven nurkassa. Päästä piaaro. Vittu rupia. No käyntiin sä, äläkä työnnä sitä 100 kilosta mööpeliä ylämäkeen, vittu kun siinä on moottori! Vitun duplopalikan kanssa mehässä ajaa mopolla. Riittää vauhti. No niin. Vuoteen. Tuokaan nyt vaikealta näytä. Vittu on kyllä. Saatan. Porkutu vittu ihan tuolla. Tai sitten en.
Yli mihinkä sä nyt jäit. Sitten tulee kyllä. Jep. Ykkönen tulos ja kytkintä vastaan lasket taaksepäin. No kääntää sitä takarengasta vielä vähän. Vittu! Nyt vaan sit vetoja ja traktori. Siitä mennään taas traktorilla. Nyt älä tuu liikaa. No se on vielä valmiina. Tuo ajaminen näyttää ihan sun videota. Ihan täyttää paskaa. Ei edetä. Vittu! Joo. Ei minusta ehkä ratakuskia tuu. Miten voi olla, että 2 kuukautta kun imeskelee kaljaa rannalla, niin kunto on jotenkin huonontunut? Kun meinaa oksennus lentää, kun on niin hapoin. Vähän tät takakumiin, mutta emme muuta. Missä vitussa se nyt on jumissa? Oi! Noin. Ui saat! Tuo vittu tossa. Mitä oot tehnyt viimeiset 2 kuukautta? Juonut kaljaa. Tää on aika paska. Tai siis oot sä paska? Joo. Molemmat. Ja rengas. Ja rengas. Kannattaa vittu melkein helvetin. Oho. Vittu! Vittu! Kantoja kiviä! Kantoja kivi, niin mies lentää. Sä oot mennyt poikki. Niin mä en tullut poikittain. On vaikea tuo hyppy. Ei niin. Oho. Oho. Nyt perä tuonne. No.
Pitäisikö heittää alas asti? No ei toi. Valot kiinni saatana. Aikamoinen! Ei riko pyörää, terveisin viinatuottaja. Ei kuinka me putkesta kiinni? Ei kun pohjapanssarista. No nyt heität sen pyörän vaan alas, niin se on kaikkein helppoa. On kuitenkin puokki, sillä on mitään arvoa.